Pitmanen dokkari on nähty, miltä se sinun silmiisi oikein näytti? Tosi hienolta, hienosti tehty dokumenttielokuva ja Litti on varmasti sen arvon, että se on tehty. Että oli upea seurata läpi taas Litmasen uraa ja sitä on itsekin seurannut tietysti pienestä pojasta asti, mutta nyt vielä, että on tehty leffa, niin kyllä se oli erityinen ilta. Mun mielestä oli aivan loistava. Tuli kaikenlaista esille, että huumori oli ja oli surullinen ja oli positiivinen ja negatiivinen. Mä tykkäsin tosi paljon. Mä oon iloinen siitä, että tämmöinen on tehty. Ja koska Jari on loistava ihminen ja tässä tuli hienosti esiin. Puhumattakaan siitä, minkälainen Jari oli kentällä ja niin kuin pelimiehenä, niin aivan verraton ja fantastinen. Ja osuva nimi tälle elokuvalle, Kuningas Litmanen. Mitä mieltä olit Jari Litmasesta näin pelaajana? Millainen pelaaja muun muassa oli Pukukopissa? No tosi puhelias, että kyllä niin kuin heti kun tuli, niin tuohon klubiin vuoden sai kunnian pelata hänen kanssa samaan aikaan, niin oli kyllä loistava joukkuepelaaja ja myös sai paljon oppia siinä samalla, että pystyi opettamaan meitä nuorempia pelaajisiin ja niin kuin joukkuekaverin ihan mahtava. Miten tätä elokuvaa voitaisiin käyttää tulevaisuudessa nuorille lupaaville jalkapalloille? No tietysti tämän elokuvan olisi hyvä nähdä kaikki nuoret jalkapalloilijat ja mahdollisimman moni, koska tässä on kyse henkilöstä, joka merkitsee suomalaiselle futikselle tosi paljon ja on ollut todellinen tämmöinen keulakuva ja menestyksekkäin jalkapalloilija kautta aikaan ja todellinen esikuva monelle suomalaiselle futaajalle ja näen, että toivottavasti kaikki Suomen junnut näkee tämän sekä tytöt että pojat.